Eräänä päivänä äiti karhu keitti isäkarhulle ja pikkukarhulle ja itselleen puuroa. Pikkukarhun mielestä puuro oli liian kuumaa syötäväksi. Isäkarhu sanoi, että voisimme mennä kävelylle, että puuro jäähtyy. Niinpä kolme karhua lähti kävelylle. Samaan aikaan Kultakutri huomasi kolmen karhun kartanon. Kultakutri kurkisti ikkunasta ulos, mutta kartanossa ei näkynyt ketään. Niinpä Kultakutri päätti mennä kartanon sisälle. Kultakutri huomasi kolmen karhun puurolautaset ja päätti maistaa ensimmäisenä isosta puurokupista. Silloin Kultakutri sanoi, tämä on aivan liian kuumaa. Sitten Kultakutri maistoi keskikokoisesta. Kultakutri sanoi, tämä on liian kylmää. Sitten Kultakutri maistoi pienestä ja sanoi, tämä on juuri sopivaa. Ja söi kaiken. Ruoan jälkeen Kultakutria alkoi väsyttään. Niinpä Kultakutri lähti kolmen karhun sänkyen luokse. Ja ensin hän kokeili korkeasänkyä. Kultakutrin mielestä korkeasänky oli liian korkea Kultakutrille, niin hän ei päässyt edes ylös. Sitten Kultakutri kokeili äitikarhun sänkyä. Kultakutri sanoi, tämä on liian pehmeä. Sitten Kultakutri katsoi pikkukarhun sänkyä ja meni sinne. Sitten Kultakutri sanoi, tämä on juuri sopiva ja nukahti sikeän uneen. Kultakutri oli niin sikeässä unessa, ettei hän kuullut, kun isäkarhun jalat kävelivät. Niin kuului pum pum pum. Sitten kävelivät äitikarhun jalat ja kuului pum pum pum. Ja sitten käveli pikkukarhu ja kuului tipi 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 tipi. Ja niin kaikki kolme karhua oli kotona. Isäkarhu murahti. Kuka on syönyt puuroani? Sitten äitikarhu murahti. Kuka on syönyt puuroani? Sitten pikkukarhu alkoi itkeä. Kuka on syönyt kaikki puuroni? Kolme karhua menivät niiden sänkyjen luoksensa ja iskan karhu murahti. Kuka on nukkunut sängyssäni? Sitten äitikarhu murahti. Kuka on istunut sängyssäni? Sitten pikkukarhu katsoi ja kysyi, kuka nukkuu minun sängyssäni? Samassa Kultakutri nousi. Kultakutri näki kaikki karhut hänen lähellään ja pingahti sängystä pois. Kultakutri lähti juoksemaan niin kovaa kuin pystyi. Pamautti oven kiinni. Kultakutri vannoi kotona itselleen, ettei ikinä menisi ilman lupaan kenenkään tuntemattoman kotiin. Loppu.